De campo, Carlos Morales, el número 22, un poco con ansiedad, pero otra vez con Apodo en segundo acarreo de más de 15 yardas. Excelente jugada ofensiva. Pero no lo mueven de allá del marcador oficial, tiene algunas complicaciones, casi se tropieza el solo, sigue ganando yardas y le va a sacar 5. Y el crono, bueno, pues ya debió de haber arrancado, se abrió el hueco, está ganando yardas, sigue ganando yardas todavía, a mover las cadenas. Sin duda, del lado derecho para la ofensiva de Milhouse. Suelta el balón rápidamente, otra vez va con Apollon, consiguiendo algunas yardas, no le va al Joukkue Tainer Asko Mäntymäki tuomaan blokkivoimaa ja silloin Quinner hakee pidempää heittoa Cofieldille, joka vie pallon maaliin! Adam Cofield, missä olet ollut? Rytmikkäästi kättä taputetaan, Butzers käyttää kaikki sekunnit jälleen mahdolliset sekunnit sieltä pois ja sen jälkeen Quinneriltä heittoja. Onhan loistava heitto Adam Cofield, hänelle tämän ottelun toinen. Sveitsin kauden päätytty ja tärkeä lenkki myös tuossa Roostersin puolustuslinjassa ja nyt pelataan sitten tuollaista jet sweepia end around peliä. Joo, ja tällä linjallahan ne nyt käytännössä finaalissa meni, että tästä Päkkönen puuttuu enää, niin käytännössä siinä on jenkkisentteri. Ja nyt se unbalance tulee tuonne vasemmalle puolelle. Ja Cofield lähtee sieltä vasemmalta kiertämään ja hänellä ei ole siellä pysäyttäjää. Cofield juoksee. Kolmas yritys uusiin edettävää 10 yardia jälleen. Heittopeliltä näyttää tämä alku ja nyt keskeltä löytyy Adam Cofield ja ottaa varmasti pallon kiinni. Ja tää on ehkä aivan kasvokkaan. Quinner laittaa pallon ilmaan. Cofield on juossut sinne takamiesten taakse ja ottaa pallon kiinni. Royals puolustus selvittää tämän tilanteen tai sitten Butzers tekee tämän ottelun avauspisteet. Quinner saa pallon heittäen. Porvolaiset hakevat maalialueelta, myöskin laitahyökkäjä löytyy. Ja ottelun ensimmäinen touchdown, se näkee kirkkaan päivän valon. Ja nopea heitto ja se on Cofield, joka se pallon koppaa ja seuraavan porvolaisjoukkueen touchdownin, joten näin ollen lukemat nyt 34-6. Quinner yli 80 yardia. Seuraava yritys. Nyt Quinner. Kiire tulee. Rullauksesta lähtee heitto. Ja sieltä toteutuu se kolmas hyökkäyksen tehtävä. Eli pisteet. Kamppailu vielä tähän ottelun loppuun. Saako Butzers oman kuparisensa? Kyllä. Rikottua ja kyllä vain.